No niin, ainakin se sano piip. Äsken nauhoitus meni vituiksi, mutta ei se mitään. Totta noin. Kerron teille Jonnen ja Joren uuden vuoden aaton seikkailuista. Aattopäivä alkoi mukavasti kiljua ja viinaa juoden. Siinä sitten humallutettiin itsemme. Ja totta noin. Sitten mä kaivoin, mä sanoin, että meillä on muuten yöksi sitten pommejakin. Niin mä kaivoin 400 Magnum kiinaria. Mä ostin niitä joskus silloin, kun niitä sai vielä myydä niitä. Niin siihen pöydälle. Ja sitten siitä pyöri se pahviputki. Sellainen helvetin kovaa pahvia. Se kävis vaikka pampusta olisi käynyt. Niin sitten meillä välähti. Että puretaan ne ruudit pois ja laitetaan ne tuonne pahvipötkylään. Ei muuta kuin korkki toiseen päähän ja teippiä joka suuntaan ja sitten vaan kiinareita tälleen poikki, boks, ruudit pöydälle, taas toinen, kun se oli ihan kauhean kekoruuti ja sitten vaan ne ujutettiin ne ruudit sinne putkeen ja sitten tota noin. Kun se oli täys ruutia, niin sitten laitettiin toisen pää korkkikin. Mutta ei vielä sytytyslankaa tehty. Ja no niin. Mutta tietysti mä laitoin siitä silloin se jo. Monenko aikaa mä olisin tehnyt. No se meni aika äkkiä se. Sitten tuli pieni pätkä. Niin. Jonnekin siinä sitten höpätti ISIS-terroristi, ISIS-hyökkäyksestä, että voisimme tehdä ISIS-koukkauksen kiljuastialle. Niin tota noin, mä sanon, että koukkaa vaan. Niin, jo, sitten tota noin, no joku oli nähnyt sen video tietysti tota noin, ja heti ilmoittanut poliisille. Me tota noin, Jone oli ulkona, bummamassa tuolta laakerista joltain sätkäpapereita, kun sille ei ollut. Niin tota noin. Sitten tuli 4 Maijaa ja 8 poliisia. Joneltainen kysyi ensimmäiseksi, se oli tänne päin tulos kävelen, että mikäs mies sinä oot. Jone sanoi, että mä oon Tero. Niin tota noin. Ne poliisit sanoi, että haista paskaa, että sä oot ahokkaan Jouni. No niin, Jone vietiin kainaloista koppiin. Ja oottelemaan tuonne pihaan sitten ja sitten tänne sisälle tulee, kun mä en oikein tiennyt mihin se Jonne oli hävinnyt, niin tuli 6 poliisia perkeleen aseistettuna ja vittuu kaiken luovan maailman luotiliivit ja tota noin, takavarikoimaan sitä pommia. Niin sitten siinä kävi silleen, että no sitten tässä vähän puhuttiin ja selvennettiin asioita ja ne valokuvasta ja kaikkea ja ton lepintapuolisesti ratsas, ettei tää nyt mitään ennen muuta ollut. Musta tuntuu, että niitä poliiseja vähän huvitti kyllä jo itteensäkin tollaan ylimetutettu hyökkäys. Kun varmaan olisi ollut kaupungilla paljon katseltavaa siinä 10 aikaa. No puoli tuntia ne tässä sitten tutki kämppää suunnilleen ja minä vedin kirjua nassuun. Sitten lähdettiin kohti Lahtea. 4 auton saattueessa. Yhdessä Jone, yhdessä minä. 2 ei ollutkaan kuin sitten poliiseja. Salinin kadulle putkaan. Se lähti ja se onneksi mä muistin perkeleet lääkkeitä mukaan. Mä otin helvetisti pentsoja mukaan. Ja tota noin. Ja ihmeitä on totta. Mä sain niitä sitten, se vaan tuossa matkalla niitä ja sitten tota noin, no kyllä se sitten otti kaikki pois tota noin tavarasäilytyslaatikkoon, mutta mä sanoin, että mä tarvitsin sitten yölläkin lääkkeitä. Mä vetelin siinä sitten, kun yöllä tuli, tai siinä jossain vaiheessa tuli poliisi käymään se vartija, niin tuomaan tota noin, ja mulla on lääkettä. Mä enää napsuttelin siitä levystä perkeleen, kun melkein kaikki, mulla oli pari levyä mukana, niin
vetelin suuri. Vartija sanoi vaan, että sähän vedät noita kuin näkkileipää. Mä sanoin, että joo, nää on helvetin hyviä. No niin. Päädyimme sitten, tai emme olleet nähneet toisiamme, Jone, minua eikä minä Jonea. Kun me piettiin erillään, niin ensin putkaan sille perkeleen kovalle patjalle. Siitä oltiin sitten 4 tuntia. Ja noin 4 tuntia, kun oltiin puolen maissia sitten. Niin 4 maissa joskus tuli vartija sanomaan, että pääsitte tuonne poliisivankilan puolelle, että siellä on pehmeämmät pelit. Mä mentiin poliisivankilaan, siellä sai sitten tuuttuukin siinä perkeleen. Ja sitten aamulla tuli, mä en muista yhtään mikä aika se oli, mutta rapulo rupesi painaa päälle. Sitten siellä kun tuli nukuttua, niin sen jälkeen tuli sitten hakemaan kuulusteluihin. Mutta kun oli vähän muistikatkoksia, niin yleisin vastaus musta taisi olla, että en mä tiedä. En mä muista. En mä oikein muistanutkaan mitään, niin pahaa siinä mitään kysymyksiin vastaillakaan. Kun kaikenlaisia ihmeellisiä kysymyksiä ne tekikin. Me vapautettiin kuulustelun jälkeen, sormenjälkioton jälkeen, kaikki otettiin kämmenet ja joka suunnassa saatana sormet sitten digitalla ja DNA näytti poskesta. Ja me sitten sanoi, että me oltaisiin niinku vapaata lähtemään. Kysyttiin sitten, että milläs helvetillä me päästään Padasjoelle. Poliisi sanoi, että se ei ole kyllä meidän ongelma. Mutta siinä kävikin säkä. Kun mulla oli tuolla kirjahyllyssä semmoinen, ne otti valokuvia täällä virusti sitten kaikista paikoista. Hienoja mopoja kuvaili. Mulla oli se sellainen harjoitus, singon granaatti, nootas nyt, mitähän se on sellainen hopean väri, niin se on varmaan esitetty jossain videossakin, niin se on ollut mulla 40 vuotta pitkälti, niin mä oon löytänyt sen nössipoikana Hollolan lentokentältä, sieltä hiekkakentältä, ottanut fillarin tarakalle kyytiin ja vienyt kotiin, ja sitten joskus täällä vasta aikoinaan Parasjoella asuessa, mä hiekkapohasin ja maalasin vannehopealla sen. Se oli kirjahyllyn koriste, tyhjä, ilman laukasinta ja lähtöpanosta, eikä mitään. Niin joku isompi konstaapeli koulukoliseva, niin oli sitten päättänyt valokuvien perusteella, että toi Singon granaatti se oli juu, mikä putkeen pudotetaan. Ne tuli tänne 6 miestä, 3 lautullakin tuli, sitäkin tulla hakemaan, takavarikoimaan, ja sitten päästiin heti, kun Jonen kanssa päästiin tänne sisälle, niin heti kiljua naamariin perkele, ettei rupeaa vaan rapulakummitukset kummittelemaan. Poliisit siinä lähti sitten ja ei mitään, mitähän siinä muuta oikein tapahtukaa. Onks täällä muuten, ettei tässä mulle vittu rahaa. Vittu rahaa mukaan 9 minuuttia vielä aikaa. Tähän mut jääköhän mut joku osuus kertomatta. Ootas nyt. Niin oli se hyvä, että se joku ylikomissari on valokuvien perusteella oli päättänyt, että toi pitää takamarikoida. Ei ne poliisit minkä kyydissä mä olin, niin mä huutelin niille, että onks tässä mitään järkeä, että se on ollut mulla yli 40 vuotta se granaatti.
sittenhän kaiken näköistä ei mitään. Eihän mä muuten niitten kyvys sinne enää mennyt tietenkään, kun me ruvettiin ihan kaivomaan kiljoa ja pommi lähti. Joo, näinhän se menikin. Pystyy oikein muista itsekään, että menee sinat sakasi, sanat sekasi. Se, noin. Ei mitään. Me jatkettiin iloista kiljuttua ja votkanottoa ja naureskeltiin koko asialle, perkele. Kovin oli iso se rynnäkkö silloin, kun ne tuli pommi meidän papattia hakemaan. Vitsi, kun eikin päässyt testaamaan, että räjähtääkö se. Ei ollut vielä sytkäri asennettu, eikä ollut, kun se oli 10 maissa, kun ne poliisiattak hyökkäsi tänne. En mä tiedä, mä en oikein muista. Sitten paitsi me sekosin tuossa jossain välistä puhetta, että saattaa olla, että voi olla hieman sekava, että on puhunut ehkä 2 kertaa tai sitten kerran jotain. Ja mitä? Rypättiin tässä sitten. Se päivä, kun oltiin päästy pois. No, seuraava päivä sitten vasta aika hauska olikin. Silleen, toihan äskeinen ei ollut kovin hauskaa, kun tuli räjähdysaine rikos tehtyä, niin siitä sitten joutuu tässä aikoinaan oikeuteen vastaamaan. Karmeista synneistä pommimiehet asialla. Niin. Jone oli täällä kissan kanssa silloin uutena vuonna. Ja millähän se muuten sai sen tänne perkele? Ja miksi se sitten häkkiä sitten ollut? Ja kuka sen tänne oikeastaan heittikään? En mä tiedä vissiin, Matikainen. No vaan yhden yön oli, Jonen kissa oli tuolla, niin se nukkui mun vieressä sitten ja Jone tuli jo seuraavana päivänä sitten, kun se sai kamolta häkkiä ja kuljetusta, niin saatiin se kuljetuslaatikkoon. Me enää sitten yritettiin laittaa pahvilaatikkoon, niin jumalauta, kun se kissa sai sellaiset separit, kun se veteli pitkin huushollia. Sehän tuli sieltä pahvilaatikosta vittu hirveellä voimalla sellaiset pienestä reiästä läpi. Niillä on uskomattomat voimat, kun ne vaan tahtoo, tai kun ne suuttuu kissa. Se oli ennenkin pahvilaatikosta. Ei tykännyt yhtään. Yleensä kissalta tykkää pahvilaatikoista. No jo ne haki sen kotiin, kun heti seuraavana päivänä, kun sillä oli niin ikävä sitä. Mitähän tässä sitten? En mä muista. Sen jälkeen onkin taas aika sumuista. Tähän sama juttu voisi sanoa, että kyllä on vaikea yrittää löytää haavalla ja hyvää sähköpolkupyörää. Jos se on halpa, ei alle tonnin, niin siinä ei ole 350 wattia moottori. Mä en jaksa ajaa tavallisella polkupyörällä yksivaihteisella, kun käynyt jumalattomasti henkeä. Otetaan taas paljon tälleen. Täällä on 4.33. Ei ole se mitään, mä päätän raporttini tähän. Hyvää päivää, murmetit. Moi!